tässä tulee vähän faktaa meidän kentän kastelusta. Eli tässä on kastelutietokone, joka on täällä huoltohallilla ja tässä on tämä näyttö, mitä näkyy. Ja nyt mä painan tuolta tota, niin program detailia, eli se näyttää. Mulla on tässä 30, 30 eri, eri ohjelmaa. Ja näitä, näistä muodostuu sitten sellainen palapeli, palapeli jokaiselle Yölle tai illalle ja yölle ja aamulle, että mihin sitä vettä menee. Eli nyt esimerkiksi mä teen tätä, niin kuin tämä on 31.5. eli perjantai-ilta. Ja nyt tuota, niin mä teen niin sanotun kuiva-ajon. Eli tuolla on F, niin kuin Friday ja starttaa kello 20 tämä ohjelma ja kello 9 loppu, niin sitten katsotaan. Katsotaan, kuinka paljon sitä vettä menee. Nyt siellä ei tapahdu itse fyysisesti tuolla kentällä vielä mitään. Mutta tuolla näy, näkyy sitten näkyy ykkös ja kakkoskenttä. ykköskenttä meillä on kirkka ja kakkoskenttä on sarais sitten kun siinä näkyy, näkyy esimerkiksi jossakin 1 G4, niin se tarkoittaa, että kirkka ykkösen viheriön sadetin numero neljä on jonkun aikaa päällä tuolla juoksee kellon, aika, mihin aikaan se tapahtuu sitten. Ja tuossa, että paljon sinne menee kuutiota. Eli meillä on nyt tuolla taulussa maksimit 90 kuutiota tunnissa voi mennä vettä kentälle. Ja tämä tietokone pyrkii siihen, että se mahdollisimman tarkasti menisi se 90 kuutio. Ja tuolta nyt nähdään, että lähtee kello, taisi lähtee varti yli kahdeksan ohjelman päälle ja loppuu aamulla kahdeksan aikaa ja tuolta näkyy, että siinä ajassa menee 907,5 kuutiota vettä kentälle. Ja tässä on nyt sitten mennyt kirkan viheriöt, molempien kenttien tiipaikat, kirkka A väylät, harjoitusalueen väylät ja sitten noiden kirkan uusittujen viheriöiden 1, 2, 6, 7, 11, 12, 14 ja 15 eli niiden viheriöiden ympäristöt, koska siellä uusitulla viheriöillä on tuplasadetukset, eli toiset sadettimet sadettaa viheriöitä ja sitten toiset sadettaa niitä ympäristöjä. Sitten jos vaihdetaan tänne, tuota, Käytetään tuolta pois ja kokeillaan sitten lauantaille, laitetaan vastaava juttu lauantai-sunnuntai-yölle, siellä menee tuota, Saraksen viheriöt ja harjoitusalueen viheriöt, kaikki tiipaikat. Sitten saras ja 1-4 ja 14-18 eli vanhan C-väylät. Ja sitten kirkka 10 ja 18 väylät. Ja nyt katsotaan paljon se sinne jytkii vettä. Eli 900 ja 8,7 kuutiota. Ja nyt meillä tos, tuo vesi tulee tuosta luhtaanmäen, joista tuosta kolmen kilometrin päästä tuota, siirtovesiputkeen pitkin. Meillä on siellä 23,5 kilowatin pumppu, joka on <coughs> nyt tällä hetkellä yötäpäivää tietenkin päällä. Ja sieltä tulee noin 900 kuutiota vettä. Ja nyt kun sinne painetaan sitten kentälle vajaa 100 kuutiota enemmän kuin on se tuotto, plus nyt on hillittämät helteet, eli haihdunta on ihan valtavaa myös noista vesiesteistä, että pikkuhiljaa se rupeaa se vedepinta tuolla laskemaan. Sen takia me on aloitettukin noiden NS on 117 pumpataan jo nyt sitä vettä, vettä niistä pienistä vesialtaista, että saataisiin mahdollisimman Mahdollisimman paljon sitä, että meillä on sitä vettä, mitä käyttää. Ja nyt on 978 kuutiota, niin sehän on, sehän on niinku tota Kuutio on niinku tuhat litraa, niin jokainen voi sitten kännykällä laskea, että monta litraa se on tuhat kertaa tuhat. Että se on miljoona litraa. Ja jos ei sitä hahmota niin ajattelet että miljoona litran maitopurkkia, niin suunnilleen sen verran meidän lentää niin liki joka yö vettä tuonne kentälle ja silti se nyt näillä helteillä palaa karrelle. Et tässä on vähän niin kaksi rajoittavaa tekijää, että tota, niin tuo kellon aika, ilta kahdeksa, ennen ilta kahdeksaa mä en sitä laita päälle. päälle ja sitten tota, niin, aamu kahdeksan jälkeen ei paljon kannattaa enää kastella, koska sitten on aurinkoja noussut ja sitten rupeaa pikkuhiljaa tuuli niin se haihtuu se samantien se vesi. Vesi ja toinen on tietysti sitten tämä veden määrä, että nyt tällä hetkellä, niin, kun se on se 90 kuutio, mikä sinne menee tunnissa ja tuossa on sen 12 tuntia, kun se on päällä, niin valitettavasti enemmän sinne ei saa vettä menemään. Ja sitten jos ruvetaan päivällä kastelemaan, niin sitten se haihdunta on ihan valtavaa. Ja sitten kun meillä ei ole sitä ns. ylimääräistä vettä, että tota, niin nyt, nyt pitää vaan tulla, tulla, sen kanssa toimeen. Että ihan, ihan joka paikka jo vihreä, että tuolta yläkerrasta, yläkerrasta tarvittaisiin nyt kyllä sitten apuja, jos, jos, ja kun halutaan, että tämä kenttä oikeasti pysyy vihreänä. Eli nyt, nyt tota, niin Näissä, mistä mä nyt näytin, perjantai-lauantai-yö, lauantai-sunnuntai-yö, lauantai yö lauantai sunnuntai yö niin tässä on nyt suunnilleen niin puolet, puolet, väylistä kasteltu, eli, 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 sitten seuraavana yönä on sitten 105-13 väylät, ja sitä seuraavana yönä on sitten kirkka 11-16 väylät, siihen mahtuu kyllä jotain muuta, eli periaatteessa väylät saa vettä joka neljäs yö,